Tervetuloa Madventures kokkiohjelmaan makumatkalle maailman kiekottavimpiin keittiöihin. Safkakulttuuri. Sehän on sidoksissa paitsi maantieteeseen myös aikaan. Yltäkylläisyys luo monimutkaisia kulinaarisia eksperimenttejä, mutta kun routa, rutto ja rospuutto ovat vieraanamme, kivikkoiset olosuhteet elontiellä tekevät ruokailusta välttämättömyyden saneleman huoltotoimenpiteen. Tänään tutustummekin perinneruokaan, joka on pitänyt pakkasjäiden saartamat ulkosaaristolaiset hengensyrjässä kiinni vuosisatojen ajan. Tämän ravinnon on myös arveltu olevan se alkuperäinen syy, minkä perässä härmäläiset aikoinaan vaelsivat siihen pimeään ja holodnaan perseeseen, joka Suomenniemenä tunnetaan. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa hylkeiden ällöttävään ja vastenmieliseen maailmaan. Kaikenlaisten toisinajattelijoiden ja nykyajan pehmentämien uusavuttomien piirissä levitetään huhua, jonka mukaan hylkeen liha on luotaan työntävä kombinaatio voimakasta fisun dunkkista ja sisäelimien yhtä vastenmielisen synkkää makua ja tekstuuria. Tämä julma ja kunnianhimoinen, hieman perussuomalaisen rivipoliitikon näköinen ja oloinen olento seikkailee merissämme vittuillen viattomille fisustajille ja hyökkäillen pahaa aavistamattomien Turku-Tukholma-Turku-risteilijöiden kimppuun, ryöstäen, tappaen, jopa raiskaten luisella peeniksellään ja ruttoa sekä klaamydiaa levittäen. Ravintoarvoiltaan hylje on kuitenkin huippuluokkaa. Siksi se on mitä oivallisinta Mad Cook-sapuskaa. Ja siksi tämä veijari piakkoin syödään. Apukokkina ja asiantuntijana meillä on tänään suoraan avomereltä saapunut hylkeen pyytäjä, yksi harvoista, joita vielä on jäljellä, Jouni Heinikoski. Ja tämä tässä on apteekkari. Vanha harmaa hylje uros, noin 150-kiloinen vötkäle. Isot apteekkarit painaa jopa 2 kertaa näin paljon kuin tämä, eli ne voi olla painoltaan jopa 300 kiloa. Hirveä kokoisia vötkäleitä. Ne on merten suurpetoja, yksiselitteisesti. Niin ei tästä tuu mieleen semmonen hellä valkea kuutti, joka on nuijalla puolustuskyvyyttä nämä surmattu. Että kyllä no niinku... ei, tämähän näillä kynsillään ja noilla hampaillaan tähän syö Brigitte Bardot aamiaiseksi. Me tiedetään kaikki, että Saimaan norpat on uhanalaisia. Mitäs nämä hallit? Paljon näitä on Suomessa? Näitä on laskettu ja yksilöitä 26 000 kappaletta. Kanta-arvio on 35-40 000. Eli ei ole pulaa? Ei ole pulaa näistä. Mitäs nämä uroshylkeet muuten, niin minkälaisia nämä on luonnossa noin niinku henkilöinä? Kyllä nämä on vittumaisia. Ja meidän soppa-ainekset tänään. Pari sipulia, meille tulee pari porkkanaa, sä voit lohkoon ne tolleen. Se on 10 botlagia, sit on 10 maustepippuria ja vielä vähän suolaa. Hetkinen, tärkein meidän unohtuu. Jouni, annatko? Kiitoksia. Eli semmonen 700 grammaa nuoren hylkeen lihaa, se on parasta. Ja älkääpä pikku kotikokit siellä, ihrasilmät ja kyttyräselät sohvien ja syövereissä havitelko niitä lyijäreitä, vaan luupatkaa reseptit kulinaristisesta seikkailukirjasta. Valmistus ei vois olla simppelimpää. Ihan ensimmäiseksi haluat laskea hallista ne veret. Ja se tapahtuu niin, että leikataan räpylät helvettiin ja annetaan veren suihkuta kuutista ulos kuin itsestään, vai mitä, Jouni? No aika lähelle, oikealla jäljellä. Tärkeintä on katkaista räpylävaltimot kainalosta. Just. Eli tehdään avausviilto, valtimot poikki eläinvatsalle ja silloin veri tulee ulos. Veri pitää laskea ulos miksi? Veri pilaa lihan maun, se on niin rasvasta, että se härskiintyy ja liha on syömäkelvotonta. Jaha, ja rasva on muutenkin. Ilmeisesti jonkinlainen rasvaimu on hyvin tärkeä tälle otukselle. Kyllä, joo, eli rasvan yljetään nahkaan pois siten, että siihen syötävään lihaan ei jää yhtään rasvaa. Ei yhtään rasvaa, ei grammaakaan. Paitsi jos halutaan se hyvä traanin maku siihen keittoon. Niin, ja ehkä Mad Cook haluaa. Ehkä Mad Cook haluaa. Voi olla. Sitten ei muuta kuin otetaan keittiöteräviskegluja viljellään otuskappaleiksi. Ja mitään mureuttamisia tai riipotuksia se ei kaipaa, vaan heti käyttövalmista. Sä haluat sieltä tämmösen penkkelpalan, mikä tää ulkofilee. Juuri näin, eli siitä vaan tätä lihaa niin sanotusti misailemaan seuraavaksi. Lihat huuhdellaan ennen ryöppäämistä, tärkeintä on saada kaikki veri pois. Kyllä. Miksi tää tehdään tää huuhtaminen? No siis nää on ihan maun parantamisen vuoksi. Aikamoinen tuo verinen liemi.
Kaikki hyvät omat on vähän verisiä. niin taitaa olla. Ja ryöppäyksiä riittää ihan pikku kiehautus, kuohautus, mikä luohautus, puohautus. Tossa kattilan kautta vaan käytetään. Ja muistetaan sitten lapsukaiset siinä ryöppäyksen yhteydessä. Kuorinta! Hyvin tärkeä osa, että saadaan maku pois liemeen pilaamasta. Mitäs mausteita meille Jouni tänne tulikaan? Suolaa ja pippuria. Ei muuta. Ei muuta. Eli ei mitään muuta kuin suolaa ja pippuria, ei mitään hässäköitä! Eikä ne kuitenkaan varmaan hirveästi maistu sieltä hylkeen hienostuneen ominaistuoksun alta. Ja siellä me alkaa olla toi hylkeen tumma liha eli risa kypsää. Se on kiehunut siellä nyt joku tunnin verran. On aika lyödä niin sanotut kaninruuat sinne joukkoon, eikö näin? Kyllä näin. Risaserpa kiehuu vielä puolisen tuntia. Tiibetissä matkustavaisen on hyvä muistaa, että paimentolaiskansojen pahin ja väsyttävin ase on jakinvoitee. Mikä on tuomio? Valmis on hyvä. Loistavaa. Siinä tapauksessa nyt paskapuheet sikseen. On KSP:n aika. Arvotaan, kumpi meistä on sisäistävä, vai kenties ehkä myös ulkoistava, tämän vaarallisen ja verenhimoisen eväjalkaisen sisuksista tehdyn keiton. Oletko valmis? Valmis? Hyvä. Lähtee. Ja perinteisesti toivon, että et huijaisi tälläkin kertaa. Ainoa peli, jos ei voi huijata. 1, 2, 1, 2, 3! No voi jumalauta! Ei ole totta, ei ole. Itse luomieni Mad Cook-sääntöjen mukaan saan nauttia tämän kanssa olutta. Ja mikä tahansa tunnetusti maistuu hyvältä, kun on kunnon kaljakyytipoikana. Näin teemme. Siirrymme keittiöön. Risaserpa. Suomen ällöttävämmiksi nimetty perinneruoka. Siitä se lähtee. No. Tumma syistä. Hyvin jämäkkää lihaa. Sitkeitä ovat kyllä perkeleet vähän. Joo, nyt on turha odottaa mitään laatta Mad Cookia tässä. Vaikka kirjassamme kirjoitimme, että kysymys on Suomen pahimmasta ja pahamaineisimmasta perinneruuasta, niin pielemmän. Niin, että miksi tää on näin hyvää? Tämä kyseinen soppa tänään johtuu siis siitä, että tää on valmistettu niin hyvin. Se on oikealla tavalla pistetty kuoliaksi. Sinne pitäisi olla tärkeää, että saa kaikki veret helvettiin sieltä. Eli siinä veressä on... Mitä helvettiä? Rasvaa, jos sinne sekaan ryssit, niin ilmeisesti silloin kyllä kiekko lähtee. Tää verihän on sen takia niin saatanan paha, että se on mitä 2 kertaa paksumpaa kuin ihmisellä. Kyllä, joo. Eli se on niin kovat hemoglobiiniarvot, että hiihtoladulle ei hyljettävä. Ei ainakaan numerorinnassa mitään asiaa. Hienon suomalaisen pyyntiperinteen ylläpitäjältä saatua vimpan päälle hyvää lihaa, joka on valmistettu just niin kuin sen pitääkin. Helvetin hyvää. Suosittelisin kaikille niille, jotka mielellään nillittävät jostain etiikka- ja ekologisuusasioista, tuntematta kuitenkaan itse asiassa oikeasti suomalaisia luontoperinteitä. Heille, ei kun hyljereisulle ja soppaa naamariin. Kyllä. Olosuhteet sanelevat ruokahuollon luonteen ja niistä syntyy perinteet. Perinteistä taas syntyy kulttuuri, varsinkin ruokakulttuuri. Ja tukareille tiedoksi. Tässä ei sitten ollut mitään moraalisesti arveluttavaa. Hyljehän on melkoinen tuholainen, jota saa luvan kanssa pyytää ja myös syödä. Hylje. Iljettävääkö vaiko ällöttävää?
Se on makuasia, sanoo entinen missi, kun muniaan nuoli. Joka tapauksessa persoonallisuushäiriöinen ristonomi määrää. Perinneruoka kunniaan. Mad Cook over and out.